Veo on vaasalainen energia-alan yritys. Veo työllistää suoraan 350 ammattilaista. Meillä on täällä Vaasassa Runsorissa kojeistotehdas, joka työllistää sitten noin 100 työntekijähenkilöä. Mun nimi on Hanna Myllymäki ja mä oon tosiaan Veolla työskennellyt 4 vuotta. Mä oon Veolla henkilöstöjohtaja ja mulla on pieni HR-tiimi, jonka kanssa me tehdään sitten tätä Veon henkilöstöjohtamista hallinnasta käsin. Eli Levon instituutin koulutuksista mä oon käynyt joka 25 koulutuskokonaisuuden ja sitten suorittanut moduulit EMBA-koulutuksesta ja siinä on nyt lopputyö sitten työn alla. Lähdin suorittamaan joka 25, koska oli semmoinen tilanne työelämässä, että ajattelin, että tässä kohtaa olisi paikallaan sitten vähän niin kuin miettiä sitä omaa kehittymistä johtamisessa ja esimiestyössä. Ja siitä syystä sitten lähdin ja pääsin sitä joka koulutusta suorittamaan. Hyvin arvokasta antia oli nämä muut osallistujat ja he toi sitten niin kuin hyvinkin erilaisista organisaatioista asioita ja ideoita ja kuitenkin niin kuin tavallaan lopulta huomata se, että ihmisten johtamisessa, niin vaikka se organisaatiotausta on erilainen, niin silti hyvin samanlaisten asioiden äärellä ollaan ja sitten taas jossain organisaatiossa joku asia on onnistuttu ratkaisemaan semmoisella tavalla, jota ei välttämättä itse ole sitten sieltä omista näkökulmistaan vielä miettinyt. Joka koulutus toi hyviä verkostoja, eli sitten on semmoisia henkilöitä, joiden kanssa vielä tänäkin päivänä on sitten yhteydessä ja saattaa jostain asiasta sitten sparraa keskenään. Ensimmäinen syy valita Levon instituutin koulutus on hetki, kun haluat kehittää omaa osaamistasi ja itseäsi esimiehenä tai johtajana. Toinen syy valita Levon instituutin koulutus on opetuksen taso ja nimenomaan se osaaminen, mitä sieltä löytyy johtamisessa ja strategisessa johtamisessa. Kolmas syy valita Levon instituutin koulutukset on mun mielestä tänä päivänä hyvinkin arvokas tämmöinen kustannustehokkuus.